Ketterässä tekemisessä työ tehdään 2-4 viikon sprinteissä. Tiimi priorisoi tehtävät työpinosta. Mutta näin esimies torppaa tehokkaasti ketteryyden. Lipsu sprinttikokouksista, etenkin kun on kiire. Sprinttisana on muutenkin turhaa hössötystä. Puhu itse eniten, muille opiksi ja hyödyksi. Tiimin ei tarvitse jaaritella aikaansaannoksistaan. Unohda työpino ja avaa se vasta kokouksessa, jos sittenkään. Sinullahan on asiat päässäsi. Ohita tiimin prioriteetit. Säästä aikaa ja päätä, mitä tehdään seuraavaksi, eivät ne tajua. Ei turhia kyselykierroksia. 5 aikarajoista. Sprinttikokouksen vakioagenda ei koske esimiestä. Se puhuu, jolla on tärkein sanottava. Vitsi, vitsi, vitsi. Miten ketteryys toimii teillä?